No niin, hyvää päivää kaikille ja nyt tänään päivän aiheena on inflaatio. Käymme lyhyesti läpi, mitä tämä käsite tarkoittaa. Eli inflaatiossahan on kyse siitä, että yleinen hintataso nousee ja sitä myötä rahan arvo heikkenee. Eli lähtökohta on se, että eli siis hintataso nousee, joka tarkoittaa sitä, että kun otetaan tarkasteluun tuotteiden hinnat esimerkiksi vuosi sitten ja verrataan niitä tämänhetkiseen hintatasoon, niin huomataan selvästi, että tuotteiden yleinen hintataso on noussut. Ja mitä tämä tarkoittaa? Tämä tarkoittaa tietenkin sitä, että samalla rahalla saa vähemmän tuotteita. Eli se johtaa siihen, että rahan ostovoima heikkenee. Mitäs tämä sitten tarkoittaa? Tämä tarkoittaa tietenkin sitä, että jos sinä olet saanut aikaisemmin palkkaa 2000 euroa ja sillä 2000 eurolla olet saanut ostettua tiettyjä tuotteita, niin siinä vaiheessa kun nämä hinnat nousevat, niin sinä et saa enää sillä palkallasi ostettua vastaavia tuotteita, vaan sinun täytyy joko ostaa vähemmän tuotteita tai sitten halvempia tuotteita. Sitten kun tätä inflaatio yleisesti mietitään, se saattaa kuulostaa haitalliselta, mutta nyt seuraavaksi tarkastelemme, mitä haittoja siitä esimerkiksi voi olla ja myös mitä hyötyjä sitä voi olla. Nämä haitat otan tähän esille. Ensinnäkin se, että yleinen hintataso nousee, tarkoittaa tosiaan sitä, että ihmiset eivät pysty ostamaan samalla tavalla tuotteita kuin aikaisemmin. Ja se, että tätä ihmisten ostovoimaa saadaan pidettyä yllä, se vaatii sen, että palkkoja nostetaan. Eli ostovoiman säilyttämiseksi palkkoja tulee nostaa. Tämä ei ole ainoa vaihtoehto, millä tämä ostovoima saadaan säilytettyä. Toinen vaihtoehto on se, että verotusta kevennetään. Ja näissä kummassakin tapauksessa tulee ongelmia. Ensinnäkin se, jos verotusta kevennetään, valtion verotulot tietenkin putoavat ja tällöin valtiolla on vähemmän rahaa käytettävissä erilaisten toimintojärjestelmistä. Toinen asia, että kun ostovoima säilytetään ja palkkoja nostetaan, tämä johtaa tietenkin siihen, että yritysten tuotantokustannukset nousevat, ja joka johtaa taas sitten siihen, että tuotteiden tuottaminen on entistä kalliimpaa, ja tuotteiden hinnat nousevat, eli syntyy kierre. Eli sitä mukaan kun palkkoja nostetaan, niin myöskin tuotteiden tuottaminen tulee kalliimmaksi, ja tällöin tuotteiden hinnat nousevat, eli tuotteiden hinnat ja palkat nousevat samassa suhteessa, ja lopputulos on se, että ostovoima ei todellisuudessa parannekaan, vaan syntyy tällainen kierre, jossa vuoron perään nostetaan palkkoja, ja sitten taas hinnat nousevat. Mutta sitten, jos mietitään tätä, mitä hyötyä inflaatiosta voisi olla, niin esimerkki inflaation hyödyistä voisi olla tällainen, että ne kaikki, joilla on asuntolaina, tietävät sen, että kun rahan arvo heikkenee, niin edelleen se lainasumma, mikä sinulla tai heillä on otettuna, pysyy samana. Eli tavallaan sillä lainasummalla saadaan vähemmän vastinetta mitä aikaisemmin. Eli tavallaan sinun tarvitsee maksaa vähemmän pankille takaisin mitä aikaisemmin. Eli tästä syystä asuntovelalliselle inflaatio on jopa hyvä asia.
kuten tuossa äsken puhuimme, niin tämä hyöty, mitä tästä inflaatiosta voi olla, on se, että asuntovelallisen laina pienenee suhteessa siihen ostovoiman muutokseen. Eli tarkoittaa sitä, että tavallaan se lainamäärä, mitä sinulla on ollut, ei ole suhteessa siihen rahan arvoon enää yhtä suuri, mitä se on ollut siinä vaiheessa, kun se laina on otettu. Eli tässä lyhyesti kerrottuna, mitä inflaatio tarkoittaa näin tällaisen normaalin ihmisen elämässä. Kiitos kaikille. Hyvää päivää.